Uudistunut Breaksoko's Hotel Tahko tarjoaa uudenlaisen tavan viettää lomaa. Lähde mukaan katsomaan, millaista meillä on. Meidän hotellin rikkaus on se, että meillä on paljon erilaisia huonetyyppejä. Nämä ammeelliset Superior X-huoneet onko tehtyjä rentoutumiseen. No ehkä tää toimii paremmin kuin tässä olisi vaahtokylpy, mutta saatte ideasta kiinni. Ai että mitä rentouttavaa. Iso ikkuna, tahkon maisemat ja ihana muhkea sänky. Jos sä oot oma elämässä Ullata Alasmaa niin kuin minä, niin tää saunallisen huoneen ikkunapenkki on paras paikka seurata Tahkon elämää. Meiltä hotellilta löytyy myös sisäaktiviteetteja, kuten golfsimulaattori. Tai jos golf ei ole sun juttu, niin tuu kokeilemaan metsästyssimulaattoria. Luonnossa on ihana liikkua. Valitse sitten moottorikelkka, sukset tai tollanen kuupoppi kuin päivillä. Lomallahan kannattaa panostaa kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Meidän hotellin viikko-ohjelmassa löytyy muun muassa Flow Yoga. Hyvinvoinnista puheen ollen, tämä upea kokonaisuus löytyy hotellimme kattokerroksesta. Meidän löylyvuorisaunassa on todellista Tahkon tunnelmaa. Tää on niin iso, että tänne mahtuu vaikka koko suku. Itsensä hemmottelu on, kun laittaisi rahaa pankkiin. Kyllä minä ainakin tähän sijoittaisin. Tervetuloa Tahkolle, täyden palvelun hotelliin elämänjanoisille.